Jeps, se on Isoahon Teemu eli Rautateemu tässä, terve. Tänään on vuorossa jalkatreeni ja vanhaa kunnon kyykkyä, sitten vähän suorijaloin vetoa, yhden jalan kyykkyä. Semmoista isolla painoilla aika paljon myös takareidelle käyvää treeniä. Kello on tässä 11, että mulle se on niinku aikaista aamua, yleensä tottunut ilta- ja yövuoroihin, että pikkusen katellaan, että miten lähtee käyntiin, mutta kyllä tarkoitus ihan kunnon painolla treenata. Ei muuta kuin hommia. Se oli eka sarja, sit 4 vielä. Viisi sarjaa tehty, kyykkyä, kutosia, 145. Tuossa välillä, eli lämpärit menee yleensä silleen, että voi tehdä yhden tangolla, kevyellä painolla, vähän pidemmän sarjan ja sitten maksimissaan tämmöisen vitosen pintaa jopa alle lämpärit, useampi lämpäri vaan. Lämpöä haetaan muulla tavoin, ei sit ihan just ennen sarjaa olevilla raudoilla. Ja välissä voi tehdä vähän dynaamista venyttelyä, eli ihan kyykkyasentoa saa haettua sillä keppi niskaan tai ilman keppiä, hiukan jotain kevyesti nopeasti venyttää takareittä, sivureittä, sisäreittä ja sitten töihin. Eli ei mitään pitkiä venytyksiä koskaan ennen maksimaalista voimatreeniä, etenkään jalkatreeniä. Sitten vielä yksi tämmöinen himmailusarja, vähän 90 pumpataan verta kiertoon ennen kuin siirrytään seuraavaan liikkeeseen.
Joo, no niin, nyt on sitten suori jaloinveto. Tärkeintä on tämä, että on mahdollisimman epäsopivat värit polvenlämmittimissä ja näissä. No polvenlämmittimiä ei välttämättä tarvii. Myöskin kengät vaihdon, eli mun painikengät. Korollisilla kengillä mä en tee maastanostoa, mutta kyykyssä taas pidän mielellään noin kyykkykengät, kun kyykkään suht kapealla asennolla, niin pysyy selkä suorana. Ja nyt on vielä yksi lämpäri ja sitten joku 160 kiloa, nyt vähän fiiliksellä, tuossa alaselässä vähän tuntuu tuo kyykky. Rauhallisemmin sit vois kokeilla 180 jos niin kohtuu. Sitten kolmantena liikkeenä bulgarilainen kyykky eli yhden jalan kyykky. Ja tässä tulee neljäsarjapeli alka yhden lämpärin, teen tässä lyhyen lämpärin. Katsotaan riittääkö kondis, kun tämä tuntuu aika raskaalta, kun tekee molemmille jaloille tällaisen koko vartalo rasattavan liikkeen. No niin, treenissä tuntuu, että kestää sen verran, energiatasot on vähän alhaalla aamusta, niin me mennään sitten palkkaria jo kesken treeni. Tässä on tämmönen 60 grammaa rekokakkosta ja vähän aminohappoja. Sitten me vedän vielä treenin jälkeen toisen palkkarin, josko sitä jaksaisi. Taistelu aamupahoinvoinnin kanssa. Ei ole kiva tehdä, kun pitää molemmille jaloille tehdä erikseen. Tää off-seasonin treeni ei ole pakko olla kauhean nopeita, vaikka hulkki sanois mitä. Nyt on vielä reisikoukistukset. Ai ai, nyt on niinku liian pitkät optimaaliset jaksotuspalautukset. On tässä kyllä mennyt just menee tunti kohta tosta ekasta työsarjasta.
No niin, kiitoksia seurasta. Oli vähän, jotain näin, että alussa oli ihan energinen olo, jaksoi tehdä kyykyt hyvin, mutta sitten pikkusen huomasi sen, että on väsynyt, niin söi noita palautuksia. Piti ottaa pikkusen happea tossa. Kyykyt oli vielä kevyitä, mutta ensi kerralla sitten enemmän painoa. Muistakaa pitää järki mukana, vaikka reenaatte kovaa.